Mä oon Sanna Hento, 51-vuotias, kilpatanssin ammattilainen ja olen kilpaillut silloin nuorena, että mä oon aloittanut kilpatanssin 7-vuotiaana ja siirtynyt ammattilaiseksi 21-vuotiaana, eli itse asiassa aika nuorena. Ja siitä lähtien sitten tehnyt töitä kilpatanssin parissa sekä kilpailemalla, esiintymällä, opettamalla, valmentavalla että tuomaroimalla. Ja sitten reilu 10 vuoden ajan niin sitten on tehnyt enemmän myös taidetanssia ja siellä sitten tätä kilpatanssitaustaa hyödyntänyt tähän taidekontekstiin. No ideahan tuli ihan just tämmöisestä perinteisestä heitosta, että koreografi työpari niin Satu Aavaranta kysyy, että vuonna 2020 perustettiin meidän kollektiivi, eli tämmöinen taideyhteisö. Ja hän kysyi siinä, että no mitä itse kukainenkin haluaisi tehdä. Ja sitten tuli jostakin nousi semmoinen heitto, että no olisipa siistiä tanssia vaikka Helsingistä Utsjoelle. Ja se kirjattiin sinne ideoihin ylös. Ja sitten se jäi niin kuin, muutamaksi vuodeksi sinne hautumaan. Ja sitten Satu kysyi vajaa 3 vuotta sitten, sanoi, että no Sanna, että mitenkä se nyt olisi, että pitäisikö tämä tehdä. Ja sitten että no onhan se nyt niin hullu idea, että kyllä se varmaan täytyy tehdä. Ja sitten siitä lähdettiin ihan aktiivisesti asiaa edistää ja aloitin harjoittelun silloin. Eli mä oon nyt treenannut sitten 2,5 vuotta ihan aktiivisesti tätä projektia kohti. Projektia lähdettiin kehittelemään, niin me mietittiin, että mikä olisi niin kuin, että kuin suurelle näyttämölle voisi mennä. Se oli ennen kuin, niin kuin tämä itse projektista nimettiin. Ja mietittiin kaikkia suuria näyttämöitä, mitä on erilaisissa noissa teattereissa ja taloissa. Ja sitten ruvettiin siitä leikittelemään, että no mitäs jos ne seinät tois pois. Ja sitten ensin ajattelin, että hitto, että voisihan se olla, että mitäs jos se olisi vaikka koko Helsinki. Ja sitten siitä, kun me lähdettiin pallottelemaan, niin sitten, että no pannaan Suomi. Että tavallaan, niin kuin, että mikä olisi suuruuden hulluinta ja röyhkeintä jotenkin, mitä voisi tehdä ja että voisiko se toimia. Ja siitä se sitten jotenkin tuli, että okei, vitsi, että me otetaan nyt näyttämöksi tämä koko Suomi. Aivan härskisti vaan. Tätä ihmiset kohtaa tanssia semmoisessa tavallisen elämän ympyröissä, niin se poistaisi semmoista kuilua niin kuin, ja semmoista mystiikkaa tanssimisen ympäriltä. Et meidän kulttuuriin ei kuulu kovin voimakkaasti tällä hetkellä tanssiminen, mikä on tavallaan sääli, koska onhan meillä vahva lavatanssiperinne. Mutta jotenkin se tanssiminen kuitenkin ehkä mielletään vähän hankalaksi ja jotenkin kaukaiseksi ja vähän lennokkaaksi ja usein kuulen sitä, että ihmiset, no joo, mutta kun en mä ehkä osaa ja ei tästä, että se on niin kuin vaikeaa. Niin sitten mä haluaisin hälventää sitä, että tuosta niin kuin lähelle ihan jotenkin sitä arkista elämää ja muuttaa sitä tanssia niin kuin arkiseksi. Me eletään kauheassa maailmassa tällä hetkellä. Niin mä myös toivoisin, että sitten voisi olla semmoista vähän niin kuin erilaista lähestymistapaa siihen arkeen ja ehkä vähän semmoinen humoristinenkin, että ei se ole ihan niin, että kaikki ei olisi ihan niin vakavaa. Ja sitten toisaalta paljon, mä ainakin koen suomalaisen, mutta myös mä oon maalta kotoisin, niin myös, että jonkunlainen semmoinen tekemisen kynnys ja häpeä voi olla ihmisillä läsnä, että haluaisin tehdä jotakin, mutta en mä kehtaa. Niin myös ehkä sitten hälventää semmoista häpeää ja häpeän kynnystä siitä, että oikeasti kukaan ei ajattele yhtään mitään, vaikka tuolla vähän tanssahtelee tien päällä. Joo, iloa ihmisille. Hän näkyy tässä ensisijaisesti siten, että se liikemateriaali on kilpatanssin liikekieltä. Ja tätä kun me koreografin kanssa ollaan paljon pyöritelty, niin me ollaan todettu, että se on se ikään kuin mun erityislaatuisuus myös siellä taiteen kentällä. Että niin mä pysyn siinä. Tietysti sitä on vähän muokannut ja kehittänyt tähän kontekstiin sopivaksi, mutta siellä on paljon semmoista hienoa liikekieltä, mitä tässä voi hyödyntää. Sitten toisaalta se näkyy semmoisena periksi antamattomuutena, että kyllähän kilpatanssiin
kun sitä on tehnyt tosi kunnianhimoisesti ja pitkälle, niin se antaa aivan ainutlaatuiset mahdollisuudet ja semmoisen itseohjautuvuuden siihen harjoittelemiseen ja treenaamiseen ja niiden jotenkin niin kuin päämäärien toteuttamiseen. Niin mä koen, että se on voimakkaasti myös ollut tässä teoksessa läsnä. No joo, tanssiurheiluhan ensinnäkin sitä ei oikeastaan ehkä mielletä taiteeksi. Ja varsinkin silloin, kun mä oon siirtynyt sen teatterin ja taiteen puolelle, niin oli ehkä aika vahvastikin asenteellista se, että se ei ole taidetta, mutta nyt sen potentiaali on niin kuin ymmärretty. Semmoinen erityislaatu, mitä siinä tanssiurheilussa piilee, on parityöskentely. Sitä mä en nyt toki tässä projektissa itse pääse tekemään, mutta meidän lajissa on aivan ainutlaatuisen pitkälle tutkittu partnerointi, niin kuin tekniikka. Ja se on kyllä jotakin semmoista, mitä aivan ehdottomasti me voidaan antaa. Ja sitten toinen on kyllä vartalorytmit, että semmoinen erilaisten rytmien tuottaminen, aksentoitu liikekieli, nopeuden vaihtelut ja niin kuin semmoinen fokusointi, nopeat päänkäännökset, pyörimiset, tämmöiset asiat. Et siellä on paljon semmoista teknistä osaamista, että kun se valjastetaan sitten eri käyttöön ja sitä tutkitaan vähän eri tavoin, kuoritaan siitä ne ehkä niin kuin meidän lajimaneerit pois ja kuoritaan ne ulkoiset kuorutteet, niin se itse liike on varsin ainutkertaista. Niin mä näen, että siellä on todella paljon ammennettavaa. Mielettömin yhteisöllinen asia. Jos olisi valtavasti potentiaalia vietäväksi ihmisten luokse. Meillä on loppujen lopuksi aika matalan kynnyksen niin kuin harrastus, jonka voisi aloittaa tosi pienillä taloudellisilla investoinneilla, vähillä varusteilla, että riittäisi, että on vaikka sukat jalassa ja lähtee menemään ja tanssimaan. Lähes joka paikasta löytyy jonkunlainen tanssiseura. Tai ainakin kohtuullisilla matkoilla, että myös pienemmillä paikkakunnilla se on mahdollista. Kouluja ja jumppasaleja löytyy. Että niitä tiloja on, että me ei vaadita niin kuin mitään kovin erityislaatuisia tiloja. Niin mä näen, että se olisi helposti saavutettavaa, jos me saataisiin madallettua sitä kynnystä ja hälvennettyä sitä verhoa niin kuin sen lajin ja yleisön tai harrastajien välillä. Tämä olisi mitä parasta puistoliikuntaa tai kauppakeskustoimintaa tai että me vietäisiin vaikka meidän praktiset kauppakeskuksiin. Ihmiset näkisivät, mitä se oikeasti se tanssiminen on, että se mielikuvahan kilpatanssista on, että tekoruskeat ihmiset kimalteissansa pyörähtelevät ja tanssivat niin upeasti ja hienosti, ja että siihen ei niin kuin tavallinen ihminen pysty. Ja se on, tämähän on tämmöinen klassinen sanonta, mutta se on niin kuin se jäävuoren huippu. Ja parasta tanssihan aina näkee treeneissä, kun ihmiset on luonnollisesti ja omissa treenivaatteissa ja sillä on niin kuin mahtava yhteisöllisyys. Mun mielestä ehdottomasti tämä voisi olla niin kuin kaikkien laji. Meidän tanssia voi harrastaa 3-vuotiaasta 85-vuotiaaseen tai ehkä 95- tai 100-vuotiaaksi. Et meillä ei ole niin kuin mitään ylärajaa siihen. Ja sä voit harrastaa sitä parin kanssa, sä voit harrastaa sitä ryhmissä, sä voit harrastaa sitä soolona yksin, sä voit kilpailla, jos haluat, tai sitten sä voit olla kilpailematta. Todella paljon potentiaalia, niin mä kyllä näen tässä semmoisen valtavan hienon yhteisöllisyyden. Me tutkitaan myös yleisösuhdetta. Ja sitten nythän ihmiset voi liittyä sinne mun kanssa tanssimaan yhdessä. Ja kun Suomi on näyttämönä, ja se on tietysti niin laaja, että sä et voi olla siinä Suomen reunalla ja katsoa, kun tää yksi vettää niin kuin Suomen halki tanssiaskelin, niin voit niin kuin itse päättää, että ootko sä katsoja, joka tulee sinne näyttämölle katsomaan, osallistuu sillä tavalla, vai ootko sä itse asiassa Suomi-näyttämönä teoksen yksi tanssia? Eli sä voitkin olla osa sitä taidetta sillä omalla tekemisellä niin, että sä osallistut siihen mun matkaan jollain tavalla. Sä voit testata sitä omaa liikekieltä, miltä se tuntuu
edetä luonnossa, mikä se yhteys voisi olla ympäristöön siinä. Ja se voi olla, että se on helpompaa, kun siinä on joku, jonka peesiin voi niin kuin lähteä, kuin se, että ihan itsekseen menisi sinne tanssimaan. Ja tanssi on kaikille ihmisille luontaista. Jos me laitetaan, lapsi nousee seisomaan alle vuoden ikäisenä sitä sohvaa vasten, niin sitten se kuulee musiikkia, niin se lähtee niin kuin tanssimaan. Että se kaikissa meissä on. Niin mä ajattelen, että että mä toivon, että tämä innostaa myös tanssin opettajia ja ohjaajia ja pidemmälle edenneitä harrastajia niin kuin tuomaan sitä tanssia sinne omaan lähiympäristöön. Ja ehkä madaltaa sitä kynnystä niin kuin siihen yhteisöllisen tanssimisen järjestämiseen. Ja että sitä voi tehdä joka paikassa. Että se voi olla siellä puiston laidalla tai missä tahansa ja ympäri Suomea milloin tahansa. Niin mä koen, että tämä voi todellakin olla saavutettavaa. Vaikea vastata, mikä jännittää eniten. Ehkä se, että mä en yhtään tiedä, mitä odottaa. Mä oon tehnyt siis semmoisen koeponnistuksen tästä 1,5 vuotta sitten, eli Helsinki-näyttämönä, jossa mä tanssin 150 kilsaa 3 viikon aikana pitkin Helsingin rantareittejä. Ja siinä tietysti testattiin sitä, että minkälaista se kulkeminen on, mitkä liikkeet on hyviä, mitä pitää syyä ja tätä tämmöistä ihan käytännön asiaa ja paljon kun pitää levähtää. Mutta tämä on niin kuin valtavan suuri hyppy tuntemattomaan, että se kestää vajaa 5 kuukautta. Ja sitten se matka on niin poskettoman pitkä, 1500 kilometriä. Se on niin kuin skaalassa jotakin semmoista, mitä mä en ikinä tehnyt. Niin ehkä se jännittää se, että ei tiedä. Samakin vaihtoehto. Että onhan se nyt ihan mahtavaa, että mä en yhtään tiedä, mitä tapahtuu. Niin paitsi, että se on jännittävää, niin on se valtava innostavaa. Että mä pääsen niin kuin nyt syventyyn sen liikkeen äärelle. Että mulla on tosiaan 30-vuotis taiteilijajuhlavuosi tänä vuonna. Ja sitten kun tätä projektia on mietitty, että mikä se henkilökohtainen niin kuin, taiteellinen ajatus siinä, niin olisi se, että pääsisi tutkimaan sitä liikettä. Ihan kerta kaikkiaan vaan niin pitkälle ja niin syvälle ja niin kuin ammentaen sitä 30 vuoden kokemusta. Niin mua innostaa valtavasti se, että mä voin tehdä ja mulla ei ole mikä kiire. Useinhan meillä on, kun me treenataan vaikka tanssisalissa, niin se päivä on jollakin tavalla rajattu. Tai aika on jollakin tavalla rajattu, että on 6 viikkoa tai treeniaikaa tai jotakin, sitten pitää olla valmista. Niin nythän tämä teos niin kuin etenee ja mä lähden tosta ja mä en ihan tiedä, mitä tapahtuu. Mulla on ne tietyt liikkeet, mutta sitten, että miksi ne siinä 5 kuukauden aikana muodostuu. Niin se on valtavan kiinnostavaa. Ja sitten kyllä mua innostaa se luonto. Että niin kun, mä voin mennä päivät pääksytysten tuolla yhteydessä luonnon kanssa. Ja se, että mä näen paikkoja ja kuljen jalkaisin paikoista, missä mä en ikinä ole aikaisemmin kulkenut. Niin joo, innostaa. Suhde tanssiin on kyllä jollakin tavalla syventynyt. On vaikka vaikea ehkä aivan arvioida, että liittyykö se kaikki siihen projektiin vai liittyykö se esimerkiksi ikään, että kun on näitä tanssivuosia on jo takana niin paljon, niin se suhde siihen tanssiin muuttuu erilaiseksi. Silloin nuorenahan se oli kaikki sitten silkkaa intohimoa. Ja sitten tietysti sehän ei voi jatkua loputtomiin, että siitä tulee erilaista, siitä tulee arkisempaa. Tämä projekti on sillä tavalla muuttanut sitä ehkä, että nyt kun mä oon treenannut aktiivisesti 2,5 vuotta, niin tietysti on pitänyt harjoitella paljon sitä niin kuin semmoista arkisenkin elämän rytmittämistä nyt tämän niin kuin teoksen ehdoilla. Että mä en ole tähän opiskellut mitään askelia tai liikkeitä, että se kaikki tulee multa itseltä kyllä, mutta et semmoista rauhoittumista asian äärelle ja nyt ehkä vähän muistuttanut sitä tai ne kilpavuosien aikoja siinä mielessä, että tämä on niin kokonaisvaltaista sen ravinnon ja levon ja harjoittelun ja kuntoharjoittelun ja kaiken suhteen. Mutta mä oletan, että se suurin muutos siihen suhteessa tanssiin tapahtuu siellä tien päällä, kun mä oon itsekseni sen liikkeen kanssa.
5 kuukautta, niin se on se varmasti. Mä oon oppinut oikeastaan nyt tässä, voisi sanoa, että 2 semmoista varmaan niin kuin isoa asiaa, ehkä 3 jopa, niin levon merkitys. Ja tämä kaikille tanssijoille niin kuin nyt tiedoksi. Levon merkitys, palautumisen merkitys, valtavan tärkeää. Ja että pitää kuunnella sitä omaa kroppaa. Ja sehän on tosi hassua, että mä puhun tästä nyt, kun mä olen 51. Mutta se jotenkin siihen tanssijuuteen liittyy niin paljon se semmoinen, vähän pusketaan aina vähän pidemmälle. Niin sitten nyt on ollut niin kuin pakko tässä ottaa huomioon, että se lepo on välttämätöntä. Että ei voi puskea eikä voi kiiruhtaa. Ja sitten juuri tämä kiiruhtamisen, suhde siihen kiiruhtamiseen tai jotenkin semmoiseen tavoitteellisuuteen, niin se on opettanut kärsivällisyyttä. Ja sitten tietysti kun mä oon tehnyt pitkäkestoisia harjoituksia salissa, esimerkiksi 2 tunnin improvisaatio, niin siinä se semmoinen niin kuin mielenrauha on yksi semmoinen, että kärsivällisyys se ei ole yleensä mun hyve. Ja sitten 3. ja taas tärkeä asia, ja erityisesti kaikille tämä lämpimästi, jotka aktiivisesti vielä kilpailee muuta, niin on ravinnon merkitys. Että se, että oikeasti syö koko ajan ja riittävästi, niin varsinkin sinne nuorille naistanssijoille, niin muistakaa se. No, tämä projektihan on niin valtava, että tässä on niinku semmoisia ultraurheilun elementtejä. Eli meillähän tämä alituinen debatti, että onko tanssiminen urheilu vai ei. Mutta musta on hyvin sanottu, että tanssijat on taiteilijoita, mutta täytyy olla urheilijoiden ominaisuudet, koska se on fyysisesti niin valtavan vaativaa. Ja nyt tietysti tässä kohtaa mä ajattelin, että se teos itsessään ei ole urheilusuoritus. Mutta se vaatii urheilulliset valmistautumiset, koska se kesto on niin pitkä. Toki mä sinne tien päälle lähtiessä juurikin kestosta ja siitä matkasta johtuen, niin pyrin ja on harjoitellutkin mahdollisimman taloudellista liikkumistapaa, eli mä oon muuttanut sitä tanssitekniikkaa sen kaltaiseksi, että se toimii eri alustoilla, asfaltilla ja hiekkatiellä tai kalliolla tai rantahiekassa tai metsäpolulla juurakoissa, missä ikinä. Niin on sitä muuttanut ja sitten kaikki on hyvin todella taloudellista, matalasykkeistä ja vähän kuluttavaa ja mahdollisimman kivutonta. Ja mun ei ole tarkoitus ylittää itseäni. Että se, mikä tietysti kuulostaa vähän hassulta, kun ajattelee siitä skaalaa, mutta päinvastoin se jotenkin se rauhoittuminen olisi siinä se asia. Onko se taidetta? No, mun mielestä se on. Ja mä koen, että se tanssiminenkin muuttuu taiteeksi, kun mä lähden tutkimaan sitä liikettä ja se liike ja se yhteys luontoon. Ja nämä on niin kuin niistä voisi syntyä jotain uutta. Mutta kyllä mä varmasti kaikkein eniten koen, että se on tanssimista. Että sitten se tanssimista, taidetta, vaikea ehkä sitä sillä tavalla eritellä ja määritellä. No se valmistautuminen, mä tosiaan aloitin silloin 2,5 vuotta sitten sillä, että mä rupesin kerään kilometrejä. Ensin kävelemällä, että mä niin ajattelin, että mun pitää totuttaa niitä jalkoja siihen ja kroppaa ja sitten myös mieltä siihen, että mä koko ajan etenen. Ja aloitin ensin silleen, että 5 kilsaa päivässä ja siitä sitten pikkuhiljaa aika maltillisesti kasvatin sitä määrää. Niin että sitten semmoisia 10 kilometriä päivässä, tosi maltillista kävelyä, ei kaikki kerralla, mutta useammassa satsissa. Ja sitten myös juoksin, että sitten tein juoksuharjoituksia siinä ja uimista. No sitten se käveleminen on toki, tanssijan kropalle se on aika yksitoikkoista hommaa ja mulla ei siihen ole semmoista tekniikkaa, niin mä koen, että se tanssiminen on mulle lempeämpää, nivelille lempeämpää ja sitten tietysti siinä se tekniikka on tässä aika hyväksi.
hyväksi hioutunut, niin ensimmäiset ehkä niin kuin 2 vuotta mä aika aktiivisesti tein sitä kävelyä ja juoksua. Ja sitten siihen tuli mukaan joogaa, jota mä oon tehnyt tosi paljon viime vuonna. Lihaskuntoharjoittelua, ihan tämmöistä kehonpainoharjoittelua tosi säännöllisesti ja aktiivisesti. Ja siitä kestävyysharjoittelusta se on niin kuin siirtynyt nyt sinne lihaskunnon puolelle tämän viimeisen puolen vuoden aikana. Ja nyt sitten oikeastaan en ole pari viikkoa treenannut enää ollenkaan. Että sitten on tehnyt kevyttä venyttelyä ja semmoista liikkuvuusharjoittelua. Että olisin saanut lepoa, mutta se on kyllä jäänyt tässä vaan turhan vähälle, kun on niin paljon asioita. Mulla oli siis semmoinen yksi isompi projekti, oli tuossa muutama viikko sitten Piazzolla-ilta, mikä tanssittiin tuolla tanssintalossa, niin siinä meni sitten tiiviisti 3 viikkoa ihan tanssiin. Parissa harjoitukset ja esitykset, niin sen jälkeen en ole tanssinut oikeastaan ollenkaan. Ja sitten niitä pitkäkestoisia tanssiharjoituksia, eli tämmöisiä improvisointiharjoituksia, missä koko ajan olen liikkeessä ja menen eteenpäin, niin ihan niin kuin sisätiloissa ne on voinut ne itse improvisaatiot kestää 1,5 tunnista 2 tuntiin, että se on kuin yhtäjaksoinen liike. Ja sitten itse tätä tanssiteoksen liikettä on harjoitellut näin, mulla on semmoinen 50 minuuttia on havaittu hyväksi yhtäjaksoiseksi tanssiksi. Eli mä oon tehnyt sitten niitä harjoituksia, että mä tanssin sen 50 minuuttia, sitten mä pidän pienen paussin, syön ja sitten mä taas tanssin sen 50 minsaa. Ja näitä, että mä oon tehnyt semmoisia jaksoja, se Helsinki-näyttäminen oli tietysti se pisin 3 viikon jakso. Ja sitten nyt lähempänä vielä tuossa talvella tein semmoisia niin kuin salissa sisällä, että 3 päivää näin. Että se kokonaiskesto on ollut 6 tuntia sitten sille harjoitukselle. Ja tässä mä oon testannut sitä ravintoa ja nesteytystä ja levon tarvetta ja vähän niin kuin, että miltä se tuntuu ja tietysti kenkiä ja kaikkia näitä. Joo. Ja sitten yksi tärkeä on ollut, tämä on tämmöinen ihmiskoe, että mä oon itse valmentanut itseäni, että mä oon ajatellut, että tämä on myös sillä tavalla, mä käytän sitä omaa niin kuin valmennuskokemusta hyödyksi niin kuin itseeni. Ja sitten toki musta se on kiinnostavaa niin kuin pitää sitä omaa kehoa semmoisena laboratoriona, että mä voin sillä testata, että mitä mä tarvin ja miltä musta tuntuu ja onko tämä nyt hyvä idea ja tuunko tänne päin ja lähden tonne päin. Niin mä sitten olen katsellut vähän noita ultrajuoksijoiden esimerkiksi ravinto, että mitä he syö ja näin. Ja mä oon sitä jo ruvennut aktiivisesti tuossa, on niin kuin pidempään jo tehnyt tosiaan sitä, että se ravinto on tärkeä osa sitä asiaa, mutta nyt ihan tuossa niin kuin 3 kuukautta, ellei 4 kuukautta, niin sitten olen tihentänyt sitä ruokarytmiä niin, että se olisi mahdollisimman lähellä tätä, että nyt mä syön 6-7 kertaa päivässä ja vielä se tästä sitten kun päästään matkaan, niin se olisi 8 kertaa päivässä, mutta niitä asioita ja siihen tempoon kuin mitä mä arvelen siellä tekeväni. Ei ole varsinaista musiikkia tässä, että mulla on lähtökohtaisesti korvissa semmoinen biitti. Eli se on niin kuin aika semmoinen se on niin kuin rauhallinen, voidaan ajatella, että se on tosi niin kuin aika rauhallinen sambatempo. Ja siihen mä voin tanssia periaatteessa mitä tanssia hyvänsä. Ja se antaa mulle semmoisen tempon siihen liikkeeseen, eli niin kuin vähän semmoista flowta siihen menemiseen. Mä en halunnut musiikkia, koska musiikki aina luo jonkunlaisia tunteita ja tunnetiloja ja sillä niin kuin pohjustetaan jotakin semmoista sielunmaisemaa. Niin mä en halunnut tähän mitään sielunmaisemaa. Se on se yksinkertainen biitti, joka antaa mulle sen tempon ja sitten vain liike on niin kuin se, että se liike riittää ja ilman sen kummempia tunnetiloja. Ja tämä on mulla käytössä varsinkin silloin, kun mennään niitä maanteitä ja semmoisia pitkiä eteneviä pätkiä. Mutta varmasti sitten siellä luonnon keskellä niin menen ilman biittiä, että sitten toimii aivan ihanasti tuuli, linnut, sade, siitä saa ihan mielettömän rytmin, joku aallot tai ohiminen. No autoja tietysti toivottavasti siellä luonnon keskellä on, mutta kaikki ne äänet, mitä sieltä kuuluu, niin itse asiassa ne sitten myös rytmittää sitä heinän kahinat ja oksat ja tämmöiset. Niin mä arvelen, että siitä tulee semmoinen kombinaatio tätä kaikkea. Ja nythän
tässä myös me katsotaan, että mihin se 5 kuukauden aikana menee se asia. Aivan ihanaa. Kiitoksia, että sain tulla haastateltavaksi ja toivottavasti jaksatte seurata mun matkaa. Pitäkää peukkuja.